Okei, heippa YouTube ja tervetuloa tämänkertaisen videon pariin. Nyt meillä olisi haasteena tämmönen, tätä ei varmaan tutaa suomalainen tehnyt, mutta olisi tämmönen Haaparannan 900 rammanen Meta-Ads tolakolla Flatsta olisi haasteena. Että maailman isoin tolatartti, mitä varmaan löytyy mistään, niin Ruotsin Haaparannasta löytyy jotu parikymmentä euroa tämä matsaa. Niin nyt tehdään semmonen haaste, missä syödään tätä tolatarttia. Ja haju on aika hyvä. Skandinavia Share. Eli tämän täytyy 6000 taloria. Menee vaan tää. Ei tuu 1373 taloria yhteensä. Joo, tämmönen haaste ja on jelly kolossina. Onnistuuta tää haaste. Nosta siihen kasvojen päälle. Näin. Tai kasvojen eteen. Niin, nyt lähdetään avaamaan. Tänne on joku teippi laitettu. Ruotsissa. Siellä olisi ollut myös se maailman isoin matotartti, mutta se tiennättiin mennä. Sen päivän aikana jo tuli ostanut sen. Joo. Joo, tässä on tämä näin. Tämä sen pahvilaatikko. Ja näin iso mötittä on kyseessä. Ja tuolla tuli teippiä. Tää on täällä tauheissa. Tämmöstä mä en oo Suomessa missään nähny, en edes Helsingissä. Näin isoa. Mitä sä etsit? Ja näin. Tosta noin. No niin. Lähdetään ottaa härkää sarvista kiinni, niin upasi viherraati sanoa. Aika hyvä matunne. Ai niin, ja muistetaan YouTubessa kommentoida, saatko tämmösiä jostain Suomesta, jostain Helsingistä tai jostain.
Tareikka. Jännittää. 5 minuuttia. 5 minuuttia. Mennään. Mä oon itse ne pilantipäivänä tuu sitä. Jatketaanko huomenna? Mitä? Jatketaanko huomenna? Aito paha haasto. On tätä. Hmm.
tai sotea mennä. Huhhuet. Onko parempaa kuin kokis? Mitä? Onko parempaa kuin kokis? No todella soteerinen. Ja. Jatkuuko huomenna? Mitä? Jatkuuko huomenna? En tiedä. Vai tänään? Miten työ vaan pystyy enemmän? Mitä? Miten työ pystyy enemmän niin sopeen? Näin paljon jäi.
mutta todella soterinen ja hampaisin ottaa. Työ hampaat tiittää taas, kun tämmöstä syö. Joo, mentiin puolet tuli syötyä tästä ja nyt on näin tämmönen. Ja niitä jotun saa toittaa, että Haaparannan Tänniwordissa myydään. Täytää sieltä tatsoa, jos asutte Torniossa tai jossain, jos haluatte testata tämän. Tai sen maailman isoimman matotartin. Niin teettää ite video ja toteetaan, tuntä paljon pystytte syömään. Tää on tuo aita tuolla haaste tää. Soteria täynnä. Joo, ja laitetaan YouTube-tommentteja, että saatu näitä Suomesta hommattua jostain. Joo, tätä saa itse toittaa Ruotsiin vaan hatemaan tai jonnekin Uumajaan tai Uppsalaan tai minne vaan.